kuljetuksen ulos. Varmistakaa, että turvavyöt on kiinnitetty ja käsivarkatavarat ovat edessä olevan istuun alla tai matkatarkastussa. Hätätilanteissa käy kaikki käsivarkatavarat kaikissa. Pyydämme myös sulkemaan elektroniset laitteet ja sijoittamaan ne käsivarkatavarat. Lentotilassa olevien mobiililaitteiden käyttö jatkaa ja laskeutumisen jälkeen näiden käyttö normaalitilassa on saatu. Istuin taskussa olevassa turvaohjeessa on lisätietoa lentoonnettomista turva-asioista. Please make sure your seatbelt is in the upright position, your tray table is stowed, the armrests are down, and the window shades up. Make sure your safety belt is securely fastened, and all carry-on baggage is stowed under the seat in front of you, or in the overhead. In case of emergency, it is important to leave all hand luggage in the airport. Please switch off all stowed electronic devices now. Please review the important information on the safety part located in the seat pockets.
ollessaan vielä paikalla se turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenimme sammuttaa turvavyön merkkivalon. Olethan varovainen avatessasi matkatavaratulin luukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Meidän kaikkien sekä Finnairin ja One World Alliancen puolesta toivon, että viihdyit kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa lennoillemme pian uudelleen. A warm welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs off. When opening an overhead locker, please be careful so that items don't fall out. You may now switch off the flight mode on your handheld device. On behalf of all of us on board, Finnair and the One World Alliance, I hope you have enjoyed your stay with us. Thank you, goodbye, and we look forward to seeing you soon aboard again. Tietystikään sinne ei ole hyvin tärkeä maa. Niin, se on ihan keskeisin kumppani.